kurvataan tänne Salesetin pihaan. Se on paikka, minkä moni nokialainen varmaan tuntee. Tuolla oven päällä lukee, että painaa varmasti. Mennään katsomaan, mitä Salesetissä tapahtuu. Sä kaunehin oot, kai tiedätkin sen, jos minne kukin sua aattelee. Mä vaik vannoisin, et sinun olisin niin. No, yrityksen tarina on 35 vuotta vanha ja ihan kivasti tässä on niin kuin leipä tästä saatu. Ja tykkään työstäni erittäin paljon. Tämä on erittäin tärkeä juttu, että me huolehditaan näistä vanhuksista ja nykyisin niin kuin kaikestakin niin säästetään. Ja koen, että tämä on tärkeä asia. Vanhukset, jotka on rakentanut meidän yhteiskuntaa.